Mutta alkaa se uusi sarja. Tsekattaisiko yhdessä? Mulla on juttu kesken. Kenen kanssa? Yhden vaan. Lopeta toi kyttääminen. No sori. Mä vaan luulin, että sä tuut tänne kattoo veljes, etkä räplään kännykkää. Chattaatko Samu taas Violankaan? Nyt vielä ystävän, että se on ihastunut Samu. Toi on kyllä aika ilkeetä. No on sekin ilkeetä, mitä Viola teki mulle. No miten toisi liittyy siihen sun kostoon? Näet sitten. Nyt Samu sanoi Violalle, että sekin ihastunut siihen. Mitä? Nyt vielä pyytää Samun kuvaa. No eipä taida onnistua. Eipä. Mitä? Lähetit sille kuvan sun serkusta. No se pyysi kuvaa Samusta. Mä en ole parempaakaan keksinyt. Se paitsi edes tunne Jonatani. Musta se näyttää tässä melkein aikuiselta. Ja tuskin Viola haluu näin vanhaa tyyppiä. Sen mielestä, että Samu on söpö. Ja Viola lähetti kuvaa itsestään. Etkö sä tosiaan keksi mitään parempaa tekemistä, kuin räplätä tuota puhelinta? Jos et huomannut, tuossa olisi pidispöytä. Pelaa keskenys. No, ehkä mä otan siihen asti, että Iida tulee. Pitäisikö mun katsoa sitä puhelinta? Musta tuntuu, että sulla on aika jännät jutut siellä meneillään. Tää ei kuulu sulle. No, kuka se poika on? Mä luulen, että Viola on tyhmä, mutta se on ihan idiootti.